Tervetuloa Miesmyytti-podcastin pariin. Tänään keskustellaan epämukavuuden sietämisestä. Ja voidaan aloittaa tämä omalla tarinalla Ecuadorista. Joo, oli suunnitelmissa siellä vallottaa muutama vuori. Ja tässä loppuvastus oli Cotopaxi-niminen tulivuori, joka oli niin kuin 5,9 kilometriä korkea. Lumihuippu ja kaikkea aktiivinen kraateri. Ja se on niin Ecuadorin toisiksi korkein huippu. Korkein huippu on Chimborazossa, mikä on 6,3 kilometriä. Ja se on itse asiassa lähimpänä avaruutta oleva piste koko maan päällä, koska Ecuador on päivän tasaajalla, niin, ja maapallo ei ihan pyöreä, vaan mandariinin muotoinen, niin tosiaan se on lähimpiste avaruudessa, että mä en tiedä, voinko mä sanoa, että mä oon ollut toisiksi lähimmässä pisteessä maan päällä avaruudesta mitattuna. Mahdollisesti. Joo, ne tuli harjoiteltua muutamalla pienemmällä vuorella aiemmin, että sai vähän aklimatisoitua keuhkoja ja näin. Sietään vuoristo-olosuhteita, missä on vähemmän happea. Ja mä tein tämän mun saksalaisen kaverin kanssa, että mä tapasin siellä reissun päällä ja me sitten palkattiin meille opas, joka vie meidät tänne tulivuoren huipulle ja varusteet kramponeista, hakkuun ja muuta. Ja sitten me lähdettiin sieltä meidän basecampista reilusta 4 kilometristä. Et siinä oli sitten vajaa 2 kilometriä kavuttavaa ja lähdettiin puolen yön aikaan kiipeen pimeällä, koska päivällä aurinko sulattaisi sitä lunta ja se olisi liian vaarallista. Ja semmoista lähdettiin Kapuaan, otsalamput otsissa ja meillä oli köysillä sidottuna toisiimme, että jos joku putoo, niin sitten putoo kaikki. Ja joo, pikkuhiljaa sinne sitten lähestyttiin vuorohuippua. Oli siis aivan järkyttävän rankkaa, koska oli kylmä, pimeä ja sitten semmoista pingviiniteputuksella eteenpäin, ettei hengästy liikaa. Ja no, lopulta teputettiin ja päästiin aamulla ehkä 7 aikaan sitten sinne tulivuoren huipulle, missä aurinko nousi ja avautui ihan mielettömät näkymät. Pilvet oli meidän alapuolella ja muut pilvien yläpuolella olevat vuorehuiput pilkisti sieltä pilvien välistä ja joo, aivan mieletön setti ja oli todella rankka fyysisesti ja henkisesti se koko kapuuminen ja se taisi joku kyynelkin ehkä tirahtaa siellä päällä. Joo, sitten valokuvat otettu ja fiilistelty ja oli aika lähteä alaspäin. Ja sitten jossain kohtaa, kun ruvettiin tulemaan alaspäin, niin tuli ihan älyttömän huono olo. Ja mun jalat ei enää niin kuin kunnolla kantanut jossain kohtaa. Että ne oli aivan spagettia, että mä lentelin sitä vuorerinnettä alaspäin, hoiperteli. Että onneksi niin kuin ehti jotenkin tulee niiden pahimpien kohtien läpi, mikä oli myös aika kuumottavaa silloin, kun näki valosalla ne kaikki pienet kielekkeet, mistä oltiin menty hakkujen varassa ja muuta, ja nyt sä näit ne kaikki railot ja pudotukset alaspäin, että tuosta pahimmista kohdista ehti jotenkin pääseen vielä hyvässä kuosissa ja näin poispäin, mutta sitten se loppumatka oli aika hoipertelua, ja sillä oppaallakin mennessä meillä välillä hermot siihen, niin kuin, että eikö sä nyt jumalauta pystyy, se kiroili espanjaksi koko ajan, ja oli vaan, että sori nyt, että ei jalat kanna, ja huono olo. Joo, no sieltä päästiin pois lopulta, ja sitten oli tarkoitus ottaa toi bussi Quitoon, Ecuadorin pääkaupunkiin, että mä menen nyt kotiin mun tukikohtaa, asuin jossain hostellissa. No, se huono olo ei poistunut, ja mä jotenkin ajattelen, että se on niinku vuoristotautia, mutta sit kun sä tuut sieltä vuorelta alas, niin noitten oireiden pitäisi loppua. No ne ei loppunut, ja sit lopulta siinä moottoritien varressa, kun mä odottelin sitä bussia, niin mulla tuli paskat housuun. Ja ei mulla ollut mitään vaihtovaatteita ja muuta, ja ei siis mulla oli pakko hypätä bussin kyytiin, aivan järkyttävä olo. Siihen jonkun mummon viereen istuu, satsit housuissa. Niin siinä sitten istuttiin se 3 tuntia, että pääsin pääkaupunkiin
siellä sitten vielä semmoinen tunti navigointia julkisella liikenteellä, ratikoilla ja muilla, ja sit pääsen viimein hostelliin. Samaten kun pääsen hostelliin, reppu maahan, laatta lentää siihen respaan lattialle ja meitsi aivan paskana ja raahautuu sänkyyn ja valitettavasti muut joutu siivoon ne ja sen jälkeen viikko aivan sänkypotilaina oksentelua ja ripulia ja sitten lopulta niinku viikon jälkeen kävin vessassa, niin paska oli valkosta, aivan valkosta. Silloin mä toisin, että okei, nyt varmaan pitää lähteä lääkäriin. No, sitten mä menin lääkäriin ja selitin asiat hyvällä espanjalla jälleen kerran, että varmasti saa apua. ja mä sain sitten hyvät lääkkeet ja paranin sitten lopulta. Ja sitten mä rupesin miettimään, että okei, mistä tää niinku johtui. Ja sitten mä klikkasin, että mä oon tosiaan syönyt päivä ennen sinne vuorelle kiipeämistä, niin ostanut kadulta jollain $1 jotain katkarapupaellaa. Nyt on ehkä ton niinku merenelävien syöminen kadulta ei ehkä ollut fiksuin liike, mutta mä oon tottunut siihen, että minä olen viikinkimies, minä voin syödä mitä vaan eikä mulle tapahdu mitään. Mikä nyt ehkä oli oikeasti tähän asti toiminutkin, mutta nyt tuli semmoinen kunnon nöyrä opetus. Joo, se oli semmoinen sietämistarina Ecuadorista. Tämä on nyt tämmöinen vähän pragmaattinen lähestymistapa tähän sietämiseen, vuorelle kiipeämiseen ja linja-autossa istumisen merkeissä, mutta aletaan tarkastelemaan tätä aihetta hieman syvemmin. Eli me joudutaan sietämään aika monenmoista epämukavuutta ja epävarmuutta elämässä, sisältä ja ulkoa tulevaa. Et sisältä on ehkä se oma menneisyys ja nykyhetki, kaikki ne varjot ja käsittelemättömät asiat ja muut, mitä sä et halua muiden tietävän susta tai sä et ehkä itsekään tiedä tai hyväksy niitä. Kuitenkin niitä sun omia pimeimpiä puolia. Sitten ulkoa tulee niin sosiaalista epävarmuutta ja yhteiskunnalliset ongelmat luo epämukavuutta ja sitten vielä tämä koko maailmanmeno on ihan kohtalaisen mielenkiintoinen ja epävakautta tuova tällä hetkellä. Ja aloitetaan tuosta sisäisestä maailmasta ja mä nyt rakennan tätä tästä niin kuin mun omien kokemuksien pohjalta pikkusen avaan. Niin tosiaan toi matkailu kyllä liittyy aika isosti mun kokemuksista tähän, että se oli hyvä keino vältellä sitä oman sisäisen maailman kohtaamista. Että ei ne välttämättä ne mun ensimmäiset retket varhaisnuoruudessa ollut sitä, mutta sitten kun alkoi läheneen 27-28, niin silloin sitä omaa reissailua ja koko elämä alkoi vähän niin kuin kyseenalaistaa ja tarkastella ja miettiä, että kuka mä oikein oon ja mitä mä oikein teen ja miksi mä oon tässä ja mikä on mun tarkoitus ja niin edelleen. On muuten mielenkiintoista, että aika monissa tämmöisissä henkisissä opeissa ja filosofiassa elämä menee 7 vuoden sykleissä. Se on ainakin itsellä käynyt paljon järkeä, että varmaan aloitti sen oman sisäisen maailman tarkastelun just noilta paikkeilta 27-28-vuotiaana, mutta oli se aluksi silti vähän semmoista aika hakemista ja kieroutunutta omalla tapaa. Mielenkiintoista nähdä, mikä se meininki sitten on, kun täyttää 35, vielä muutama vuosi siihen. Mutta joo, aika pitkälle ollaan tultu siitä ehkä, mitä se silloin 27-28-vuotiaana oli. Mut joo, palataan vuoteen 19 ja sen kysymykseen, että kuka mä oikein oon. No siihen asti mä olin elänyt niin, että mä luulen, että koko elämä on yhtä nousukiitoa, nättiä, lineaarista viivaa ylöspäin, mistä niin kuin jokainen toimitusjohtaja oli sylpeä flappitaulullansa. Ja että tällaista tämä koko elämä tulee olemaan hautaan saakka, että pelkkää hauskanpitoa ja eteenpäin menemistä. Aina vaan hienompaa kokemusta kokemuksen perää. Mutta sitten kun se ei meekään, niin ja alkaa huomaan, että ne samat asiat, mitkä tuntui joskus uskomattomilta, ei antanutkaan enää sitä samaa kiksiä ja haita. Siinä iski jopa ehkä semmoinen pieni paniikki,
että kun oli omalla tapaa identifioitunut tosi vahvasti siihen rokkitähtireissaajaan, joka ei pelkää mitään. Joo, mä pidin vähän itseäni rokkitähtenä. Ehkä vieläkin vähän. Anyway, silloin kun oli tosi hukassa, niin mä myös pidin tätä rokkitähti-narratiivia yllä. Toki mulla on nyt aina pieni pilke silmäkulmassa ollut siinä, mutta kuitenkin sitä miettii usein silloin 27-vuotiaana, että kuolenkohan mä tänä vuonna, että niin kuin moni muukin rokkari, ja ne nyt on ollut oikeita rokkareita. En mä tietenkään tätä tavoitellut, mutta ainakaan tietoisesti, mutta sitten se kutkutti se ajatus aina välillä siellä takaraivossa ja jotenkin testasi niitä rajoja aika isolla kädellä ja teki asioita, mitä ei ehkä olisi välttämättä kannattanut. Ja silleen nyt vaan ihan niin kuin arkisella tasolla, jopa kun oli vaikka siellä Etelä-Amerikassa, mikä on oiva leikkikenttä sille, just sillä, että lähdet hengaan johonkin favelaan tai muuta Riossa, missä nyt ei oikeasti hirveästi ole järkeä, mutta oli vaan pakko testata ja saada niitä kiksejä. No, sitten mä lopulta palasin sieltä ja senkin jälkeen se pakoilu jatkui vielä jonkun aikaa ja sai niin sanotusti kerättyä lisää siivottavaa tonne sisälle. Ja enkä mä nyt sano, että toi reissaaminen oli pelkästään se keino, että se nyt oli ihan mitä vaan, mistä dopaminin pystyi hankkimaan itsellensä. Ja, tai sitten vaan pitämällä itsensä tosi kiireisenä, paahtamalla paikasta paikkaa ja tekemällä vaan asioita, ettei joudu kertaakaan pysähtyä. Ja mä olen, että aika moni pystyy varmaan samaistumaan näihin asioihin, että kun vaikka ihan pelkästään kiireeseen, että kun pitää itsensä kiireisenä, niin ei siinä hirveästi ehdi pysähtyä ja miettiä. Ja mitä sitten juuri tulee vaan tälleen niin kuin sitten vaikka tähän dopamiinin hakemiseen, niin se on aika helppoa tavallaan vetää vaikka se pari bisseä tai tehdä jotain ekstriimiä, mutta ooppa sitten hetki niin kuin tekemättä mitään, missä annat niiden omien tuntemusten tulla esiin ja silleen, että sä oikeasti pysähdyt niiden tuntemusten äärelle, mitä sieltä sisältä kumpuaa ja siedät niitä. Ja jos sä et ole niin kuin elämässäsi ikinä tehnyt mitään tunnetyöskentelyä tai reflektoinut omaa toimintaa tai katsonut niihin omiin pimeisiin puoliin, varjoihin, niin sä tietyllä tapaa teet kaikkesi, että se joutuisi kohtaan sun omaa varjoissa. Mutta se on vaan fakta, että se seuraa sua joka paikkaan, niin kauan kunnes sä hyväksyt sen. Itse asiassa varjo seuraa sua kirjaimellisestikin joka paikkaan. Aha, nerokasta. Ja voisi nopeasti myös avata tuota käsitettä varjo. Eli varjo on psykologi Carl Jungin määrittelemä käsite niin alitajunnan osasta, joka sisältää ne asiat, jotka sä oot tukahduttanut tai sä et hyväksy niitä itsessäsi, koska se on ehkä vaikka joskus rangaistu niistä tai ne ei ole vaan yleisesti ollut hyväksyttäviä asioita sun yhteisössä tai perheessä tai missä vaan, niin sitten ne tuutetaan sinne syvälle piiloon ja sä et halua kenenkään tietävän niistä. Ja sitten kun ne on tarpeeksi kauan siellä piilotettuna, niin sit sä et ehkä lopulta enää itsekään tiedä niistä. Ehkä toi voisi niinku lyhyesti määritellä, että ne on asioita, joita sä et halua muiden tietävän susta ja saatat jopa kieltää ne itsessäsi. Ja lopulta tää varjon kieltäminen ja pakoilu vei mut semmoiseen tietynlaiseen itsetuhon kierteeseen. Ja mä luulen, että muullakin on varmaan tää hyvin samankaltainen kokemus, koska me loppujen lopuksi ollaan aika samanlaista puusta veistettyjä. Ja mitä ne varjot niin kuin mun kohdalla oli, mä palaan näihin tulevaisuuden jaksoissa vielä niin kuin tarkemmin, mutta että ne saattoi olla niin kuin katumus ikävistä asioista, mitä on tehnyt toisille, tai ihan vaan tekemättömistä asioista, tai sanomattomista asioista, tai sitten häpeää niistä ikävistä asioista, mitä sulle on tehty tai tapahtunut, ja sitten tietynlainen voimattomuus niiden edessä, ja ylipäätään vaikka sitä
riittämättömyyden tunne elämässä, että olenko tarpeeksi hyvä tai olenko nyt saavuttanut tarpeeksi. Ja tämmöiset eksistentiaaliset kysymykset, että elänkö oman näköistä elämää ja mikä on mun tarkoitukseni täällä ja näin poispäin. Joo. Hypätään sitten näihin epämukavuuden tunteisiin ja sietämisiin ulkoapäin tulevista vaikuttimista ja asioista. No, meillä on sosiaalinen paine kuuluu johonkin joukkoon tai yhteisöön, ja tämä on käytännössä aina läsnä, koska me ollaan laumaeläimiä ja toimitaan tässä yhteiskunnassa toistemme kanssa, ja siinä semmoinen vahva pelko on varmasti aina, että hylätäänkö minut nyt laumasta tai kuulunko tähän yhteisöön tai olenko tämän yhteiskunnan jäsen. Ja juuri nyt eletään aika kahtia jakautunutta aikaa ja vähän semmoinen aina hysteerinen tunnelma, että kenen puolella olet ja että sä oot joko meitä vastaan tai meidän puolella ja joku kaksi vaihtoehtoa. Et joskus miettii, että mistä lähtien maailma on ollut pelkästään joo tai ei vastauksia. Et se on aika yksinkertainen lähestymistapa tähän asiaan. Ja mitä mä tässä niinku ehkä yritän sanoa, tai tuoda ilmi, että ihmiset proisuu aika paljon sitä pahaa olonsa kanssaihmisiä, mikä näkee nyt vaikka somessa ja millaista se keskustelun taso on siellä, kun peruskäytöstävät unohdetaan ja näin. En tiedä, mitä se sen ulkopuolella on, mutta harvoin ihmiset kuitenkaan puhuu toisilleen niin julmasti kasvotusten. Ainakaan toivottavasti. Niistähän välillä toivoisi silleen, että, tai mitä mä itse niin aina mietin, jos mä niin triggeröidyn jostain, kun mä näen joku kirjoittaa jossain somessa ja tekisi mieli laittaa luu kurkkuun tai saano kertoa, että hei, olet aika väärässä, että näytänpä kuinka olen oikeassa. Niin silloin mä mietin filosofi Friedrich Nietzschen tunnettua lausahdusta, joka kuuluu vapaasti suomennettuna näin. Taistellessa hirviöitä vastaan ole varovainen, että et muutu itse hirviöksi. Kun tuijotat kuiluun riittävän pitkään, niin kuilusta pilkistääkin sinun oma kuva. Ja tää on mun mielestä on aika herättelevä lause, mitä mä usein mietin. Ja juuri, että tuntuu niin usein siltä, että kukaan ei halua edes ymmärtää toista. Ja että se on semmoinen pelkkä kilpailu, kuka on eniten oikeassa ja kuka hyvis. Ja koska näitä filosofeja, hienoja filosofeja on niin paljon, niin mä haluan vielä sanoa ja psykologia, Carl Jungin yhden lausahduksen, että oman pimeän puolen tiedostaminen on paras keino käsitellä muiden pimeitä puolia. Niin miten mä nyt voisin ehkä tiivistää tämän sosiaalisen paineen, että tässä on aina hyvä tarkastella sitä omaa toimintaa ja sanomisia. Joo. Sitten siirrytään seuraavaan epämukavuuteen, eli yhteiskunnalliset epävarmuudet ja mukavuudet. Ja kaikki varmaan tunnistaa sen yhteiskunnan tuoman paineen ja tietynlaisen iänikäisen tehokkuusajattelun, mikä yltää ihan niin kuin työvuoron ulkopuolellekin, että kun pitää ehtiä tekemään sitä ja tätä ja olen tätä ja tätä. Sitten tähän päälle niin kuin epävarmuus töistä ja tuloista ja mihinkä valtion talous menee ja näin poispäin. Me eletään tässä länsimaisessa maailmassa semmoisessa aika mielenkiintoisessa illuusiossa, että kuinka me voidaan vaan kasvaa ja olla tehokkaampia, mikä on jokseenkin aika sairas fiksaatio. Tiesittekö muuten, että kiinan kielessä kiire-sanan merkki tai se kirjain, tiedätte kiinalaiset kirjaimet, symbolit, miskä niitä nyt ikinä kutsutaankaan, niin kiire-sanan merkki koostuu kahdesta osasta, ja sen eka osa on sydän, tarkoittaa sydäntä yksittäin, ja se toinen osa yksittäin tappamista, eli sydämen tappamista. Kiire on sydämen tappamista. Nerokasta. En mä tiedä, ajatteleeko kiinalaiset sitä kiirettä arjessaan aina, että nyt mä tapan mun sydämeni, mutta
joku ton symbolin on joskus luonut tai kirjaimen tehnyt. Joo. Sitten kiirehditään seuraavalle tasolle. Ei jäädä nyt jumiin tuohon yhteiskuntaan, koska se on jokseenkin myös puuduttava aihe. Ja kaikki varmaan voi jossain määrin allekirjoittaa se. Joo, tässä siirrytään nyt sitten vielä isompaan, että epävarmuuteen maailmanlaajuisesti. Että se epävarmuus tai epämukavuuden sietäminen on niinku tärkeä osa ihmiselämää, käytännössä universumin laki. Sitä meidän on pakko sietää läpi elämän. Ja hyväksyttävä se tosiasia, että joudutaan sietämään sitä paljon. Mutta ehkä niinku, ennen muinoin se epämukavuuden sietäminen oli aika paikallista. Eli sä elit jossain metsässä tai kylässä ja se suurin epävarmuus oli ravinnon hankkiminen ja miten selvitä talvesta ja niin edelleen. Sitten elintaso nousi jossain kohtaa, eikä enää eletty ehkä omavaraistaloudessa, vaan alettiin käymään töissä. Ja silloin varmasti joutui sietämään myös paljon epämukavuutta ja näin poispäin. Mutta se oli hyvin paikallista ja yksinkertaista loppuviimein perusselviytymistä. Sitten jossain kohtaa tuli lehdet, radiot ja telkkari ja koko maailma aukesikin ihmisten olohuoneisiin. Tästä on hyvä, että mun suosikkiohjaaja David Lynch sanoo kirjassaan, että kun televisio tuli joskus 1960-70-luvulla, että se jossain määrin jopa tuhosi niinku paikalliskulttuurit. Että kun ennen kaupungeilla oli vaikka vahvat omat kulttuurit ja identiteetit musiikkiin, pukeutumiseen tai mitä vaan, mutta sitten tuli telkkari ja rupesi näyttää niinku yhtä mallia tai yhtä totuutta, tällä vähän yksinkertaistettuna. Mutta tosiaan telkkarihan varmaan ton teki. Sitten kun rupeaa miettimään tätä 2020-lukua, niin mitä älypuhelimet tekee? Mua nyt ei liikuta, miten kukakin pukeutuu, eikä se ole niin vakavaa, mutta herää kysymys, että onko meidän tämä niinku kollektiivitietoisuus, eli tämä meidän kaikkien yhteinen tiedostava mieli, joka me jaetaan keskenämme, ja vähän niin kuin tämä ilmapiiri ja tunnelma, mikä on meille kaikille yhteinen, niin kuin se on tuutattu täyteen katastrofeilla ja negatiivisuudella. Että onko meidän psyykettä luotu kestään tätä informaation määrää ja koko maailman tuskaa, kun se tuodaan meille somen välityksellä, uutisten välityksellä, ja se kulkee meidän farkkujen taskussa koko ajan, se puhelin, ja me pystytään katsoa ennen nukkumaan menoa. Sieltä somesta plärään tosi kasuaalisti kuvia kuolleista lapsista Gazasta, tai kuinka Putin tulee kohta ja valloittaa ja tappaa kaikki. Niin välillä miettii, että onko tämä hyväksi meidän mielenterveydelle. Se voi olla aika lamaannuttavaa. Jos ottaa tähän niin kuin perspektiiviä, niin ihmislaji on ollut maan päällä noin 300 000 vuotta, niin se on aika lyhyen ajan siitä joutunut ottamaan tällaista informaation tulvaa. Eli jos kuvitellaan, että noin viimeiset 100 vuotta karkeasti on tullut ensin radio, TV ja sitten puhelimien välityksellä informaatio kaikesta maailman tuskasta, kuolemista, sodista, niin se on prosentuaalisesti aika pieni osa ihmishistoriaa, mitä on jouduttu sietään. Enkä mä sano, etteikö näistä asioista kuuluisi olla tietoinen, miten maailmalla tapahtuu, mutta sitten, että tarviiko niiden, tai kuuluuko niiden olla meidän silmien edessä ja mielen päällä aivan koko ajan sen lamaannuttavan vaikutuksen takia. Kyllä siinä on aika paljon epämukavuuden sietämistä ihmismielelle. Et perkele, kun vois vaan katsella kissavideoita. Joo. Eli vedetään vähän yhteen. Eli
epämukavuutta on sisäistä, mihin kuuluu nämä omat menneisyydet ja nykyhetken varjot ja kaikki käsittelemättömät asiat. Sitten on sosiaaliset ja yhteiskunnalliset ja ihan globaalit kysymykset. Varsinkin tämä epävarmuus on niin suurta tässä isossa kuvassa, kun tuntuu, että maailma menee vaan hullummaksi kaikin puolin. Eletään ehkä jotain siirtymäaikaa vanhan ja uuden maailman välillä. Se vanhaan maailmaan ei välttämättä ole ehkä enää paluuta, jostain ilmaisee näin dramaattisesti. Ja tuntuu, että kukaan ei ehkä oikein tiedä, että mihinkä me ollaan menossa. Ja tähän voisi kysyä, että tarvitseeko meidän välttämättä tietää, että pitääkö tässä nyt vaan muuttaa suhtautumista siihen asiaan ja nauttia tietyllä tapaa kyydistä. Joo. Nyt tulee $1 000 000 kysymys, johon tonnin seteli-ilme ei ole vastaus. Rest in peace Heikki Silvennoinen. Mutta mikä näistä asioista on se, johon sulla on kaikista eniten vaikutusvaltaa? Minkä epämukavuusalueen sä pystyt niin sanotusti ottaa haltuun? No mä väitän, että se on toi sun sisäinen maailma. Sä voit oikaista sun sisäisen maailma. Sun varjot ja ne käsittelemättömät asiat, mitä sä häpeät tai oot vältellyt tai et ole halunnut kohdata. Niihin sulla on suurin vaikutus. Ja mä itse tein hyvin pitkään, että mä välttelin niitä. Ja itse asiassa toi niin vuorelle kiipeäminen toimii aika hyvänä vertauskuvana tuohon niin pienoiskoossa, että ensin on kovaa nousukiitoa ylöspäin ja sitten tullaan horjuen alas ja lopuksi ollaan paskat housussa. Ja tosiaan mulle se nousukiito oli pelkkää sitä hauskanpitoa ja urheiluakin myös ja sen sisäisen maailman puudutusta kaikin keinoin. Ja sitten se vauhti alkoi hidastua ja huippua kohti mennessä ja sitten sieltä tosiaan tultiin vauhdilla alas. Ja sitten sitä epämukavuutta saakin sietää 10-kertaisen määrän kerralla, mikä on myös opettavaista, ei siinä. Mihin mä siis kannustasin? Kohtaa ne omat varjot, ja kun niissä tekee edes sen pienen siivoustyön ja tavallaan vähän niin kuin diilin sen sun oman varjos kanssa, niin noi kaikki muut epävarmuudet alkaa tuntua huomattavasti pienemmiltä. Tai ainakaan ne ei lamaannuta sua enää. Ja silloin sulla saattaa jäädä energiaa tekemään sun ympäröivästä maailmasta paremman paikan. Et kukaan nyt ei pysty koko maailmaa pelastamaan yksin, mutta mitä sä voit tehdä niin sanotusti, niin hyviä asioita sun mikroympäristössä. Ja sitä me ei päästä myöskään pakoon, että sitä epävarmuutta joudutaan sietämään nykymaailmassa nyt ja aina loppuun asti. Mutta että ehkä paras keino taistella sitä vastaan on oman sisäisen maailman kohtaaminen. Siinä voi olla aluksi paljon siedettävää epämukavuuden kanssa, kun ne varjot kohtaa, mutta se mikä ei tapa se vahvistaa. Se on vähän kuin raudan taontaa, että ensin kuumennetaan se rauta pehmeäksi ahjossa, siedetään hetki tulta ja opitaan joustavuutta, olemaan haavoittuvaisia. Sitten kun se rauta on punaista ja pehmeätä, niin se taotaan uuteen muotoon. Ja ihan niin kuin se seppäkin tietää, mihin muotoon se rauta taotaan, niin säkin tiedät, mihinkä muotoon sä haluat sen takoa. Sitten on kysymys, että miten aloittaa tämä kaikki. Eli mistä lähtee liikkeelle. Mielestäni sellainen hyvä tapa olisi vaikka, että kerrot sun kumppanille tai perheenjäsenelle tai parhaalle ystävälle, ei kuitenkaan kännissä, on kuitenkin jollekin luotettavalle henkilölle, niin kerrot jotain, mitä sä oot vältellyt tai et haluaisi niiden tietävän, tai mikä on hävettänyt sua tosi paljon, tai joku, mikä kalvaa sua sisältä, niin pääset sen ulos. Ja saatat huomata
että se helpottaa, ja se, että sillä toisella voi olla täysin tismalleen samanlainen kokemus tai tunne omasta elämästä, että pystyttekin ehkä auttamaan toisianne ja perkaan tätä kokemusta enemmän. Ja näin ollen teidän yhteyskin syvenee, kun te ymmärrätte toisianne paremmin. Joo, se on pelottavaa paljastaa jotain asioita ja siinä on todella paljon epämukavuutta. Ja juuri läheisten kanssa, koska heissä on tavallaan eniten menetettävää, mutta sitten ehkä lopulta kuitenkin ne on niitä ihmisiä, jotka ei hylkää sua, vaikka se siltä tuntuukin. Mutta se menettämisen pelko on vaan niin suuri niissä läheisissä ihmisissä. Ja erityisesti parisuhteessa huomaa, niin kuin mitä nyt on reflektoinut aikaisempia, ja miettii omaa nykyistä, että se on itse asiassa ne vaikeat asiat, jotka syventää yhteyttä. Ja kun sun kumppanissa tietää jotain sun pimeitä puolia, ja sä tiedät hänen, niin se auttaa ymmärtämään teitä niin kuin toisianne paljon paremmin. Tavallaan sehän on helppoa, niin kuin jos kaikki on aina vaan kivaa, niin siinähän on helppo kellua eteenpäin semmoisessa virrassa, kun ei siinä ole mitään haastetta. Mutta sitten kun alkaa käsittelee jotain pimeämpiä ja hankalempia asioita, niin ne todennäköisesti vaan liimaa teitä paremmin yhteen. Ja jos toisella ei ole kykyä kohdata semmoista asiaa, niin sit se ei välttämättä ole oikea tyyppi. Onko tämä vähän nyt sitten niin kuin haavoittuvaisuuteen kehottamista, mitä mä tässä käsken? Mahdollisesti. Sitten mikä on myös jännä juttu, että kun jotain niin kuin alkaa kertoa toisille tai kurkkiin sen omaan sisäiseen maailmaan, niin yleensä tavallaan ne mielletään sillä, että ne on niin kuin mun mielessä, aivoissa, päässä tapahtuva asia. Mutta oikeasti ne ilmenee myös sun kehossa. Tästä nyt jokainen varmaan tietää sen esimerkin jostain, kun on teininä ollut ihastunut ja tulee perhosia vatsaan, niin tämähän on niin kuin fyysinen kokemus. Tai kun on joku jännittävä tai stressaava tilanne, niin saattaa jännittää hartioita, nostaa niin sanotusti olkapäät korviin. Mikä on muuten entisaikoina ollut niin kuin tapa, kun ihmiset on suojannut niskaansa. Mutta sitten jossain stressaavissa niin kuin taistelutilanteissa tai muissa heimomähinöissä, mutta sitten kun meillä ei nykyään tule tuommoisia fyysisiä uhkia kovinkaan paljon, niin sitten nämä sosiaaliset tilanteet luo sen uhkaa, ja sitten me suojataan meidän niskaa ja jännitetään hartioita ja nostetaan olkapäät korviin. Niin, tai itsellä ainakin myös sitten, kun nousi se joku asia tai varjo, mistä halusi ruveta puhua, niin selkeän tulee ihan mieletön paine rintaan. Ja kirjaimellisesti tuntuu siltä, että kivi on sydämen päällä odottamassa siinä, että saa tipahtaa siitä pois. Ja no mikä periaatteessa niin voi auttaa tähän fyysiseen tunteeseen, niin on olisi tärkeää päästä pois omasta päästä ja laskeutua sun kehoon, eli siihen fyysiseen tunteeseen, eikä yrittää miettiä sitä järjellä. Ja esimerkiksi hengityksestä puhutaan usein, että se on silta kehon ja mielen välillä. Eli kun alkaa hengittää tietoisesti ja syvään, niin se tavallaan yhdistää sen sun sisällä olevan erikoisen asian tässä rinnassa olevaan fyysiseen puristukseen. Ja no jokaisella varmaan niin kuin omat poppakonstinsa, että miten niin kuin noita pystyy handlaan. Se voi olla kehon heiluttelua tai ravistelua tai se hengittely tai sitten vaan helvetti karjua. Mutta lopulta se vastaus kuitenkin on, että mikä se niin kuin lopulta helpottaa, että saa sen kiven oikeasti sieltä vieräytettyä sydämen päältä pois, niin on päästää se asia ulos. Ja se tuntuu niin epämiellyttävältä, koska sä oot tottunut siihen, että se on sisällä ja sun kehos ei tavallaan halua päästää sitä ulos. Mutta sitten sä tietyllä tapaa haluat päästää sen ulos. Ja ainut keino on päästää se ulos.
Se on vähän semmoinen uudelleen syntymisrituaali, prosessi. Joo, paljon epämukavuutta. Ja sitten meille ei ehkä juuri anneta kauhean hyviä työkaluja tai opetetaan mitenkään, että miten sitä siedetään. Tai ylipäätään tämmöisiä kehon mielen hallintatyökaluja, vaan odotetaan vaan, että pärjäile, että ota tästä maailmantuska harteille se pärjäile. Ja sitten kun tämä meno on niin vauhdikasta ja hullua välillä. Ja kuten aiemminkin jo mainittin, että kun jollain tasolla kohtaa tämän oman sisäisen maailman, niin sitten ne ulkoisetkin alkaa tuntua aika helpoilta ja moni asia alkaa käymään järkeä jopa, että tietyt pisteet alkaa yhdistelemään, tää on tätä, joo. Ja sitten mä haluaisin kysyä vielä erityisesti teiltä miehiltä, että mitä jos me tehtäisiin kerrankin niin kuin täysin päinvastoin, mihin meidät on opetettu ja mihin ollaan keskimäärin totuttu. Eli me ei yritettäisi mennä kovempaa eteenpäin, puskettaisi, olla parempia ja tehokkaampia, vaan unohdettaisiin noin hetkeksi. Ja se mentaliteetti, että pusketaan vaikka läpi harmaan kiven, vaan pysähdyttäisi ja laskeuduttaisiin alas miettimään, tuntemaan, kohtaamaan se oma sisäinen maailma. Ja kun se on kohdattu, niin sen jälkeen ruvettaisiin miettimään sitä ratkaisua. Onko se nyt sitten uudestaan pitää mennä se harmaan kiven läpi, että se on myös voimavara, että meillä keskimäärin, mikä se ehkä, miten miehet ehkä toimii, on se puskeminen, mikä on myös vahvuus, mutta siinä on myös se heikkouspuoli. Eli kyllä niin kuin asioita saadaan aikaan semmoisella soturimaisella eteenpäin menemisellä, mutta siinä on myös toi kääntöpuolensa, niin olisiko nyt ehkä se hetki pysähtyä vähäksi aikaa. Tähän loppuun mä haluaisin vielä lainata tämmöistä Mythopoetic Men's Work-mestaria, eli myytteihin ja runoihin erikoistuneen kaverin, jonka nimi on Michael Meade. Niin hyvää lausetta, mikä herätti paljon ajatuksia. Ja tää tulee nyt taas vapaasti suomennettuna. Että kun mies hyväksyy kivun ja kärsimyksen sisällään, hän alkaa tuntea myötätuntoa itseään kohtaan. Ennen sitä hän ei pysty tuntemaan myötätuntoa maailmaa kohtaan. Maailma on liekeissä, ja kun mies löytää kärsimyksensä, hänen sielu laajenee. Ja kun sielu laajenee, kyyneleet vapautuu. Me tarvitaan tuo vesi sammuttamaan maailman liekit. Joo, kaunista. Muistakaa olla armollisia itse ja muita kohtaan. Kiitos kuuntelusta. Seuraavalla viikolla tämän jakson teeman hengessä ajattelin kertoa mun yhden suurimmista varjoista, joka seurasi mä pitkään. Jännittävää. Siihen asti sietämättömän epämukavaa viikkoa, arvon kuuntelijat. Älkää paskantako housuunne.